Siinä nyt on taas paketti Lenovolta. Kuten paketista varmaan huomaakin, niin mitä siellä on sisällä? Siellä on semmoinen ThinkCenter, pienikokoinen tietokone. Mä olen siitä muutamia kuvia lähettänyt Instagramiin joku viikko, pari ehkä sitten. Mutta niin täällä olisi nyt uusi sellainen ja ajattelin sen nyt sitten teillekin näyttää, mitä... Tai tehdä tämän unboxingin teille päin. Pistetään täältä nyt sitten vaan pakettia auki. Tässä nyt itsessään ei ole tässä paketissa mitään mainintoja oikeastaan tuosta sisällöstä. Että ei tarvi hirveästi pyöritellä, mutta ihan on vaan boksi. Tink se sanoo tuossa. Mutta ihan tosiaan ei kannata juu. Ehkä nää reuhtaa eka. No, ja sit näin. Kirjoitin iskosia auksi. Näin. Ja se on tässä heti, täällä on sisällä, niin se näyttää täältä. Ensiksi on tämmönen varustelupaketti. Sitten taitaa tulla näppäimistö, eli tämän mukana tulee näppisiä hiiri. Kummatkin. Ja sitten se itse tietokone nykypäivänä, niin se on tämän kokoinen. Näin. Noin. Ja tässä nyt on sitten ThinkCenter. Tämä oli M710Q-malli. Tuollahan se mainitaankin. Ja joo. Tässä on i5 7400T. Ja se on maksimissaan 3 GHz. Tämä ei nyt hirveä teholaite ole, mutta siis peruskäyttöön tämä on aivan vallan mainio. Tämä on edullinen. Tämä on niinku... Siis mä ihastuin tähän kyllä ihan saman tien. Tässä tulee jopa langattomalle verkolle ihan kunnon antenni. Käänneltävä antenni tai sijoitettava, miten sitä sanotaan, mutta anyways. Joo. Ja tosiaan siis tää on niin pieni, että tämän voi sitten vaikka pistää näytön taakse jemmaa, jos niin haluaa. Ynnä muuta. Ja tää on siis apauttirallaan lähes äänetön, ellei täysin äänetön. Et aivan mahtava. Näytön ohjaaminen tässä mallissa on Intelin oma. Mut katsotaas täältä. 630 on Intelin GPU. Mutta niin kuin mä sanoin, niin tää on erinomainen tavalliseen käyttöön. Esimerkiksi johonkin kevyeseen kuvan käsittelyyn. En mä hirveesti ehkä tällä lähtisi videota editoimaan. Kyllä sitäkin pystyy tekemään, mutta tuossa kyseisessä prossussa on 6 megatavua välimuistia. Ja se tarkoittaa sitä, ja tässä on itsessään 8 gigatavua keskusmuistia, niin DDR4 tosi, mutta tää taisi olla, kertaakohan täällä meidän nopeus, 2400 MHz. Niin kyllähän tällä videoeditointiakin tekee. Mutta toi GPU itsessään niin tietenkin ja prosessorikin niin asettaa siihen pieniä rajoituksia. Et ehkä 4K mä en lähtisi tällä hirveästi editoimaan, mutta Full HD tai ehkä mahdollisesti joo. Tässä on 2 DisplayPorttia ja 1 HDMI-portti ja sitten on 3 USB:tä takana ja sitten 2 vielä edessä. Nää taitaa kaikki olla 3. Tähän saa kaiken maailman laitteita käsiksi. Itse on täällä koulullakin valittu, että näitä USB-portteja on, koska me tarvitaan todella paljon per luokka, kun meillä on se smartti älytaulu siellä ja sitten on siihen tulee jo itse asiassa 2 ja sitten tulee vielä dokumenttikameralle 3.
hiiri, näppäimistö, siinä on jo kaksi lisää, niin kyllä niitä tarvii, että nämä menee ihan täyteen kyllä kaikki. Ja niin, HDMI ja sitten on tosiaan tuo DisplayPorttia, niin saadaan kaksi näyttöä tähänkin, itse asiassa kolmekin näyttöä. Saataisiin kiinni, jos niin haluttaisiin, että kyllä tästä aika hienon systeemin saisi. Jos tämä nyt on niin seiskana ja ei ysinäkin olemassa, niin miettikää sitä. Sittenhän olisi jo aika hurja vehje kyseessä. Mutta tosiaan tämä on yksi näitä pienempiä malleja, mitä tätä ThinkCenteria on. Että tässä on niinku erilaisia malleja. On vähän isompaa tornia, pienempää tornia ja niin päin pois. Mutta niin tämä on nyt se pieni. Ja kyllä niinku, siis kun mä tätä ensimmäistä kertaa kokeilin, niin kyllä ihastuin tähän laitteeseen. Tämän edullisuus on niinku, sekin yllättää, että tämä on nyt... Katsotaan tuosta noin hinta tälle nykypäivänä. No se on nyt tarjouksessa vielä kaikille, 479 €. Miettikää itse, onko halpaa vai ei, mutta minun mielestä on. Kaikki ne tukinevynä muineen, niin miksei tällaista konetta hankkisi sitten, jos pienestä pitää, pienestä ja hiljaisesta pitää, niin ja nopeasta. Täällä on M2 muistipaikka, kiintolevy SSD-paikka, niin nopeutta sitäkin kautta tulee kivasti. Joo. Ja tossa on sitten tietenkin audiochatit, siinä on ulos ja sisään, eli siihen saa sitten mikinkin suoraan kiinni. Et semmoista kevyttä multimediaa kyllä täällä voi harrastella ihan vallan mainiosti, ja miksei ihan vakavissaankin tehdä. Tässä on käyttöjärjestelmä mukana Windows Pro ja siis 10, niin äkkiäkö sen siitä tyhjentää ja laittaa sinne oikean käyttöjärjestelmän, mutta täällä me käytetään Windowsia, koska se nyt on ikävä kyllä vieläkin melkoinen standardi. Mut joo, ei kai siinä sit sen enempää, tämmönen sieltä nyt sit tuli. Katsotaas toi. Sitten vielä tää perehilliäsi, eli nämä lisävarusteet siinä on. Tässä on tää oikea Lenovo-hiiri. Langallinen ihan perushiirihän tää on. Mä en nyt tiedä, onko tää jopa Logitechin itsensä valmistama, että tää on niinku... Ei, kyllä se sanoo vaan Lenovoa. Lenovoa sanoo. Itseasiassa HP:han käyttää Logitechia esimerkiksi valmistajana, että se vaan brändää ne itselleen, mutta Lenovolla on ihan aito, itsensä mukainen hiiri. Sitten täällä on joku tämmönen, mikäs täällä muuten on? Niin, täällähän on sitten, tämä laitto on sen verran pieni, niin virtalähdehän tulee sitten erillisenä prikkinä. Mutta sille ei ole väliä, sille ei ole niin väliä silleen ja sitten tietenkin tämä VLANin antenni tulee täältä, niin sen pystyy sitten koodistaa oikeaan paikkaan. Onko se koodistaminen sitten se sana, mitä minä etsin aikaisemmin? Ja virtakaapelit sitten, siinä on ulkomaille ja siinä on sitten tämä normi EU. Joo, ja sitten tuli jotain läpyskää ja täällä oli muistaakseni myös joku levy. Itse asiassa ei ole levyä sisällä. Joo, ei ole hyvä. Jees. Semmoset sieltä. Ja sitten ehkä yksi hienoin. Siis mä tykkään Lenovon tuotteista. Varmaan ei ole mikään yllätys. Mutta siis nyt tulee herkku. Olette varmaan mun videoita katsellessa niin huomanneet sen, että mulla on jonkun näköinen fiksaatio näitä näppäimistöjä kohtaan, niin tässä on erinomainen näppäimistö. Siis okei, tää ei ole värikoodattu. Tää on vähän jännä, koska mun mielestä nuo aikaisemmat oli värikoodattu ja tämä malli, mikä nyt tuli mukana, niin ne ei sisällä värikoodattuja näppäimiä. Mutta tämä on erinomainen näppäimistö. Siis, okei, tämä on siis ihan tavallinen tämmöinen
membrane näppis, mutta siis tota, siis tää on hyvä. Siis Lenovon näppäimistöt on, varsinkin siis työpöytänäppäimistöt, niin on erinomaisia. Siis sen, se pointti, että se on tavallinen näppäimistö, siis ilman mitään ihmeellisiä muutoksia, niin se vaan niin kuin, sitä arvostaa nykypäivänä, koska tää on harvinaista. Nykyään kun sä menet ostaa varsinkin joku HP-pöytäkoneen tai jotain muuta, niin ne on niin kuin, niihin näppäimistöihin on lisätty niin paljon kaikkea taukkaa, että niin kuin, sitä tulee niin kuin, no en tiedä nyt ehkä, no ehkä jo ärsyntyneeksi, ehkä se on oikea sana. Mutta tota noin, niin tässä perusnäppäimistö, pehmeä, hyvä kirjoitella, ainakin semmonen puolisen vuotta ennen kuin se sitten tota noin, niin tasaantuu ja rupeaa kolisemaan. Mutta siis nyt tällä hetkellä niin uutena, niin tää on aivan mahtava. Siis mä tykkään tästä näppäimistöstä yli kaiken. Yleensä ne Lenovon näppäimistöt, varsinkin kun näitä Think-sarjan juttuja ostelee, niin tota, ja niissä on just Enteri on sininen ja tota noin, niin onko se Space on vähän sinertävä ja silleen niin kuin, ja sit on jossain punasta ja se niin kuin näyttää hienolta, mutta tota noin, niin, ja sit niissä on vähän leveämmät tota noin, niin rannetuet ynnä muut, mutta tota niissäkin se tota noin, niin se näppäinten käyttäminen, tämä näppäily, niin on todella niin kuin hyvä. Se on tämmönen rauhallinen, pehmeä. Ei nyt ihan mikään Commodore-mainen kuitenkaan, että sehän nyt oli aivan huippu, mutta siis lähellä ollaan. Tää on niin hyvä näppäimistö kuin vaan voi olla. Ja sit tosiaan langallinen, että tota, olisahan tää hieno nähdä langattomana kiinni. Varmaan löytyykin. En oo ihan varma tietenkään, mutta voisin uskoa, että semmonenkin varmaan on markkinoilta löytymässä. Joo, ja tää hiiri nyt on ihan tavallinen natsu. Itse tää on aika hiljainen. Että ei oo kaikista kovin. Scrolli. No ehkä se vähän turha, mutta tää on tämmönen edullinen, halpa. Halpa optinen hiiri, ei mitenkään ihmeellinen. Scrollissa on painike, mutta ei oo vaan sen oikea painikkeita. Vai onko? Olisko? Ei taida olla. Joo. Semmoset tuolla oli nyt sitten paketissa sisällä. Eli tota, siis ilmeisemmin tää nyt koostuu tietenkin niinku kannettavien osista tämä laite, mutta tota, mitä sitten? Mut se just mahdollistaa tän, että pystytään tekemään tämmösiä niinku, että jos sitä ei halua sit niin jos sä ostaisit ton niin esimerkiksi kannettavana, niin siinä sä sitten maksat myös siitä näytöstä ja muusta tekniikasta, akuista ynnä muista, mutta tota, tässä siitä pääsee. Mutta tätä esimerkiksi, tätä prikkiä, niin voi käyttää noissa tota, monissa Lenovon tota, nykyaikaisissa kannettavissa, että näissä on samat nämä liittimet. Et jos sellaisen kannettava jo omistaa ja sit haluaa tällaisen pöydälle, niin tota, siitä sitten saa vielä ylimääräisen laturinkin siihen, kun tätä laitetta ei halua käyttää. Ihan kiva. Ihan kiva niin. Joo.